Riesa. Riesa. Saanko Riesan koskea? Saa Riesa koskea. Hyvä. Sitten voit olla töpsällä palava. Joo. Kääntymässä ja tulla takaisin. No niin, Riesa. Tuppeen. Täytyykö Riesa mitäs käydä? Joo, on hyvä. Nyt käsittelisin Riesaan, niin onko joku kohta, mihin ei tykkää, että kosketaan? Asiatus. Nyt saadaan sitomaan päälle lapsi. Joo, tässä ei kukaan. Antaa koskea kaikki. Palla. Päästä irti vaan. Nyt vähän leikittää vaan. No nyt, onko täällä? Kato, mitä Kunnon täällä on. lyhät pystyy semmoiset, kun kotona leikkisit sen kanssa. Eikö kiinnosta yhtään? Koita vaan. Kato. Hulluttelette oikein. Hyvä. Onko täällä paljon? Niistä kone lämpää hitaasti. Sensä vaan. Kato. Talviasetuksissa. Täällä. Hyvä. Mitä te heittele sitä niinkö? Täällä on pallo sisällä. Täällä, kato. Hyvä. Leikkiikö kotona pallolla? No. Hyvä. Eli pitkällä hihnalla. Älä huomioi koiraa, vaikka hakis huomiota. 3 minuutin aktiivisuus, passiivisuus. Ja aika alkaa. Ja otetaan vieraskoirat osioon. Pidetään se kunnolla, koska se pitää on, että saa vähän näköistä. Joo. Joo. Vieraskoira. Ympyrän kulman. Joo. Keskellä. Sitten on selvästi kiinnostunut kiinnostunut, että Voitte mennä. Se on ikäisistä. No, aivan tyypillinen onnenkossa häntä yleensä. Siirry pikkusen taaksepäin. Siirry vähän taaksepäin, niin se, joo, no on hyvä. Vähän sivuunpäin, että se koira mahtuu sinne. Ja se ei nyt ihan tajua, että se Siihen se. saa mennä sen. Hyvä. Ja sitten samalla tavalla tonne flexin päälle. Omista
Metsästäjän ei tarvii olla, mutta koiran pitäisi olla. Se on niin iso ja koira. Kaikki on. Ei ihan takautta sitä. Yksi takapesu oli. No nyt siellä on kaikki. Riittääkö? Riittää. Riittääkö Suville? Ai Tää on mennyt. hyvä. Eli 2 käden otehihnasta. Ja kävelet koiran kanssa koko ajan kohti suoraa linjaa. Siellä on vastapäätä toinen rupsi. Joo. Älä huomioi koiraa, mutta älä päästä koiraa myöskään menee avustajien luokse. Joo, joo. Ja mä annan aina liikkeelle käsin. Joo. Eli kävelet koiran kanssa koko ajan huomioimatta mitä avustajat. Joo. Liikkeelle. Ja rupsille asti vaan. Liikkeelle. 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 Nyt odotetaan, että saadaan vähän rekvisiittaa puettua. Liikkeelle. Liikkeelle. Ja edelleen 2 käden ote hihnasta. Älä huomioi koiraa, mutta älä anna myöskään itseäsi vetää siitä ympyrältä pois. Avustajat. Katsomatta koiraan. Katse koiraan. Askeleet eteenpäin. Käännös. Täysympyrä. Hyvä. Kiitos avustajille ja voit huomioida koiraan. Hyvä. Eli kuljetaan pitkästä hihnasta.
kohti sermiä ja sieltä toiselle sermille ja siellä on sitten nuoli, missä kääntyy vastakkaiselle suuntaan. Okei. Kulje silleen, että noitten alusten tältä puolelta. Tältä puolelta, joo. Ja älä päästä koiraa menee sermin taakse. Joo. Et kiskoa vaan mukaan sitä. Joo. Ja voit lähteä liikkeelle. Niin. Tuossa oli niitä kaikki. Ääni. Hyvä. Ja sit vois palata samaan reittiin takaisin. Ääni. Hyvä. Siinä oli teidän osuuden.